No niin, siinä valmistumassa tämmönen uusi sänky. Siinä on vielä kapselihotellikin olemassa. Ja papukaija siinä. Niin kuin aina on pikkukuvanakin kanavalla. Pipi! Ja yllykkä valmistui. Tässä on nyt tämmönen monitoimisänky, missä mä näin tämän liikkeessä mun kavereiden kikkaa joskus tän Jyskin, mikä Pavlu nyt tän onkaan. Niin tässä on tää NS-linja-auton vessa. Eli tää kaapisto, tää vaan muistuttaa niin paljon sen koko ajan. Siinä on toi hylkkä osa, toinenkin semmonen. Ja toi läppäri tossa, niin se on sit millä mä lataan nyt. Ja siinä on muuten roskiskonekin, niin siirtyy todennäköisesti tänne. Niin siinäkin on kaikki otettu pois ja jouduttu siinä valmiina sitten. Saa sitten gigabitti ja nää muut kaikki. Ja niin nyt on OPS-säkin tuossa koneessa. Niin tässä on nyt tää linja-auto WC-osa. Ja tää on siis nimenomaan kaksikerroksinen. Ja tätä voi joskin sivultakin katsoa, voisi pistää vaikka linkin tonne alle. Niin, siis descriptioniin, niin näette sitten mikä tuote tää todella on. Näin. Näin täällä ollaan sitten täällä. Kyllä tää tässä valmistus päivä tässä menee. Eilen mä rakensin myös tolle rautia ja sepuja, sekin on Jyskistä, niin pillun hyllykö. Käydään katsomassa. Siinä sitä rakennetaan edelleenkin. Komponenttejahan tästä tuotteessa minun riittää. Totta kai. Mennään kyytypään. Tietenkin mennään. Minun on kans toi toinen puoli. Nyt näytän teille. Ja kaapiston. Siinä on sitten kaapisto. Tänne kaikkea kivaa. Tämä sitten rakensin. Kolme muuta henkilöä sitten. Ne sitten taas rakentaa sängyn. Toi oli muuten helppo rakentaa tätä kaapisto aikana. Ei sillä ollut kuin toi. Noin neskanttisesti kiinni tonne toi alaosa. Sitten nämä välikaa. Siellä oli niinku siinä. Tässä on tää kiva HP-läppäri. TV7. Oliko siinä 4GB DDR3 ja sitten joku AMD-prosessori. Tässä on nämä kolme hyllykköä ja kyllä se siitä. Tää oli kyllä tosi kiva, että tämmösen nyt sai tässä. Nyt on kannattavaa, että nyt on sitten taas uusi sänky. Sänky sitten taas. En tiedä, olisiko hukkaustas tässä ainakin tätä tavaratilaa riittää olla kuivalla. Tuohon se ovi sitten ilmestyy ja siitä voisi tullakin vähän erilainen harrasti nurkka tai setuppi, mutta ei muuta tässä, että voisi papukaja kuvata joskus sanoa jotain. Näihin kuviin ja tunnelmiin.